Hobbelström. Dovman vartaan Jyrke. Varte tuu. Pitäis koittaa. Ei, main tiimi. Se oli äsken niin eeppistä. It was so epicness. Oha. Mitä? Ei mitään. Ui, hyvä kenttä. En mä tykkää. Tässä on huono musiikki. No se on ihan totta. Muutetaan ihan vitu asiallinen. Sauli Arabia kenttä. Pitäisikö me tähänkin laittaa kaikki tekemään vitoisesta kolmoset ja muut vaan? Näppylä. Mulla pitäis olla. I have my näppylsons. Tilin tilin tilin. Miten se mukaan meni painoin? No, you did not press it. Hui vittu! Nyt onnistut sit saatanan kompo! Parabla! Tää tuntuu heti hyvältä. Feels really nice. Tuo on kyllä aika vitu hyvä liike. Olen jumala, että rikki vittu, vittu. Viljelet on vitun pulkkaa. Rikki. Voi paska. Fäbi. Fäbi. Ei oli siis Fäbi. Häppäri. Ai vittu. Meikälle taas kyykkästä, toi on semmonen. Vittu kun viffasin asioita! Back kolmosen. Se oli semmonen panikue muu, jota ei saisi tehdä. Sen jälkeen kun mä kippuin, se oli se. Oi. Vittu liiku paska! Mikä niille teki joo? Sometimes you have to be a nilkkimies. Oh. Super cats! Tulikin noin päin. Vittu! Aju no kyykkää. Voi vittu, kun lähdin vaan kävelee ylös. Ei kun niin vittu väärä heitä. Voi saatana Jyrke! Mitä mä mietin siinä? Yritin väkisin saada KMD:tä. Ja sit kävi näin. Vammaisuus! Mikä? No nyt kertoo. Voi, yes! Mitä vittu menikö Fabiota ohjaan paskustaa? Oli, katoin heloja niin, että no vittu kyykkää sit jos kyykkäät, mut minä teen nyt tämän liikkeen tältä miljoonan metrin päästä ja jos se osu, niin minä voitan. Duck if you duck, die if you die. Voi vittu kun paasasi. Hui! Ei ollut suunniteltu, mutta hyvä että osui. Thank you.
Voi väärä! Oliko nyt kaukana? Koitin kääntyä ympäri. Oi vittu. Täytyy koittaa myöhemmin. Mulla on semmonen fiilis, yes, että se oli taattu paskaa. Vittu mun se! Voi saa. Vai vittu se vaatii. Jes, se tuli liikkeeseen vielä. Super. Oi. No niin vittu, se oli tuon jälkeen. Voi vittu. Voi saatana, se teki sen japituksen. Voi. Ah, teki sinne. Ei ole pakko keitottaa. HOMO! Voi vittu. No vittu, kun siinä on niin outo tuo aika. Mä lähdin vittu, niin saat sitä kiinni. Voi vittu! Vittu se ei toi. Millä se voitti se? Meikä osu japilla ja teen downback nelos. Voi vittu. Aaaa, sehän oli rakeessa. Jes, vittu! Nice. Oho. Nonni! Sit se olikin randomisti taas. Taas. Voi sitten paata mua. Nyt please! Voi vittu. Sitten oli vähän paha. Voi vitun deu. Ois pitänyt heittää se deu siinä sitten se. Ei vittu. No vittu, tuli jopa väärä kumis. Please! Yes!
Se on kyllä hyvä toi Markukin seinämöykytys. It is avesome! Sit! Oho, hiireen sä ne pure kätteli oikein. Kätteli. No voi vammatus. Yes. Se on aika superi jo tässä. Taas te on. Siinä oli safe range. Se on kyllä hyvä auki. No vittu mitä, että tämä loukattu hakuu tuolla. Vittu se oli tyylikäs! Step ensimmäinen ja toinen vitu. Reversoi. Oi vittu, en reikannu mitään. Ai! Se koskee aina tuolla seinillä tuo Leo. Ei tosi. Not a single goddamn bit. Miten? Vittu, ihan täys korea! Aja! Ei vittu, se ei osunut enää selkä. Vittu, siihen saa sen. Paska. No. Oli tuolla huono konfliktti. Hei hei! Vitun Leo. Hui. No voi hittu, oli panttauttaa sitten samaan aikaan. Vittu sä kyykkäs, tois pitää tehdä vaan se V sykön. Voi väärät liikkeet. No miten tuo on mennyt? Katoin, että se tulee jää sieltä äkkiä kanssa. Hoppelströmme! Siinä painoin takia just. Tää vittu JLSV pyöri nystä koko. Jaa! Sitten irti tänne. Vittu kun painoin sitä nappia siinä. Ei vittu. Oi saatanan paska täki jyrkä. Nonni. Mitä?
Oi vittu, sehän oli counter vielä. Tuon Leo pokeet on noin vitun super. No mitä ei? Ai low parin, se meni 6 ja sitä ei voi kansilla. Voi ihan vitulla niska. Olisi ollut ehkä vähän parempiakin vaihtoehtoja. No vittu, mä tiesin, että se ei lyhty. Hobla! Ei vittu Jyrke, väärä liike. Meikä on aina punissa sitä 12. Joka on vittu ikinen kerta. Every goddamn fucking time. No! Ehkä se sitten jossain kohtiin kääntyy voitoksi. Maybe at some point. Mutta ei näillä hetkellä ainakaan vielä. Vittu satana. No! Oli niin hyvä. Zone! But then Zone went away. Pieni huuto, kun Bode voitti, mutta yhden matsi. Vittu saatana, otetin matsikin noista pelejä. Pieni huuto, kun Bode voitti, yhden matsi. Kuulma. No miten? Vähän myöhemmin. Ei vittu, se on vittu, olisi voinut vaan launchaa, paska. Ai saatana, se oli kylke. Tätä ei vähän innolla. No miten helvetissä jotain voi treetata meillä? No! Mene seinälle! Hei, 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 toihan on ykkönen vielä. Tota ei kyllä ole kyllä. Ei teikkaa yhtään mitään, edes oikein ajatuksia. Tuo meni kyllä lääkemään. Vittu saatana kun... Ei, ei! No. Superliike was dead! Tuli liian pyrkä. Juu. Super your move. Mitä se on? 4-1 vai? Vittu paska. Nyt
Tässä on enää 7% akkua. Mä just sanon, hakkeessa olkkarista, jos sä oot täällä. Tää yes. Tää suklaakakku on vieläkin siinä. Joo. Joo. Kyllä se suklaakakku on vieläkin siinä. Vittu se teki sen hokkikin, mä aloitin DF-kakosta. Vittu voi ei... Tässä ei onnistu. Mutta jos sä et pistu... Vittu saatan. Ei, se oli vielä punisseri. Usko taas lähen mitä tossa... Vittu. Mitä tulee tää läppäri? Come on! Voi säkki. Loppu! Pitu vammainen. Vittu saatana, kun se meni läpi vaan. Hui! Aaaa! Jes. No vähän väärin. Miks japit träkkää? On niin kakkos japit. No, se on liikaa japeja. Vittu! On kyllä niin hyvä toi arska seinäpeli. Oi saatana. Vittu mikä kombo. Ai. No. Ai itselläs. Marnukki vähän tuli pauduttaneet. Super Marnuk! Vittu mikä mies. Oliks se siinä?